Suomi, katso, sinun päiväs koittaa. Yöuhka karkoitettu on jo pois. Ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan kansi sois. Yön vallat aamun valkeus jo voittaa. Sun päiväs koittaa, ois synnyinmaa. Tänään on 6.12. Ja koko Suomi juhlii itsenäisyyspäivää. Illalla melkein koko Suomi kääntää katseensa Tampereelle päin, jossa on presidentin vastaanotto. Ja sitten ihaillaan niitä ihania hienoja juhlapukuja. Today it's 6th of December. And we are celebrating our Independence Day in Finland. Onnea Suomi!